muutamat pojat, jotka ei oo tunnettuja meille. Soittakaa vaan. No niin, olet valmis? Joo. Sun ongelmas on, että sä olet muuttanut uuteen maahan ja sä et puhu sitä kieltä. Jenni, sun puolisa kuorsaa ja sun on vaikea saada unta, sun puolisa kuorsaa. Ja se on muuten totta. Sitten tarvitsis olla helppo homma. En ole nukkunut taaskaan viikkoon, koska mulla on kuorsaava ukko. No onneksi posti toi mulle nämä sakset, niin kohta irtoaa se perhanan kitarisalukko. Minka, sun ongelmas on se, että parisuhde on ikävä kyllä muuttunut tyyseksi. Keksitpä jotain. No niin. Onnea matkaa. Mulla on maailman tylsin mies. Mua ei naurata sen jutut enää. Mutta kun mä käytän ilokaasun, niin vedän sitä nenään. Sillä se ratkee. Vähän ilokaasun nenää. Sitten eteenpäin. Sun työhaastattelu alkaa puolen tunnin kuluttua toisella puolella kaupunkia. Työhaastattelu ja auto ei käynnisty. Ole hyvä. Okei. Jos sun työhaastattelu kohta Kiinassa alkaa, kaivat Kiinaan asti, Kiinaan asti! Sitten eteenpäin! No niin, sulla on juhlat alkamassa. Oot kutsunut kaikki sun ystävät kylään, mut sulla ei oo mitään tarjottavaa niille. Aha. Ystävät on tulossa, juhlat alkamassa, sulla ei mitään tarjottavaa. Okay. Onnea matkaan! Synttärijuhlat alkaa kohta, ja mua nyt jo harmittaa. Koska tarjottavani yhtäkkiä, että sulla ei ole vaatteita ollenkaan. Tee jotain. Apua. Ei vaatteita. Tämä selvä. Alasti seison tunkiolla ja painajaista näen, että naapuri katsoo tänne päin ja pissini valtoimena näkee. Sulla ei ole kotona mitään ruokaa. Okei. Okei, ratkaise sun ongelma. Ootko valmis? No niin, ei mitään ruokaa. Joo, ole hyvä.